ja äänessä on Markus Davidsonin kentällisen vastaansa KK:lta. KK voittaa aloituksen ja pääsee nostamaan kiekon hyökkäysalueen sisään. Ryan Sojak saa Otto Leskisen kimppunsa. Davidson pystyy kuitenkin pelaamaan kiekon vierestä sinne maalitaan. En tiedä. Mitä tässä pitäisi tehdä? Pitäisikö se tehdä mitään? Ei mitään. Ensimmäinen tekopaikka Jesper Almrotin laukaus lähtee. Ja sieltä löytyy Tapparamaalilla tänä pelaavan Juhan Petsolainen sivistä. Kumpi sitä tappaa kumpaa? Ilves kettu. Jumalauta. Täällä pelattu 2.20 ja tilanne 0-0, kun tuossa Jukurilla oli hetki sitten ihan hyvä hyökkäys ja painotus Poikanen viivastakin lähti. Oot sä ihan varma? Miten se... Onnistui sitä hieman ohjaamaan, mutta ohi meni. Nyt kiekko on TPS:llä. TPS kiertää oman maaliaan, kun siihen hieman karvausta laittaa. Voiko tuo kettu mukaan tappaa tuota Ilvestä? Mistä Nähdään sitä valolla sinne. Ei jumalauta. Vittu jätkälä niin paskat nää valot, että ne jää. Porissa ottelu ei vielä saatu vauhtiin täällä on. Mitä se pitäisi tehdä, vitsi? Ei. No niin. Sinne menivät.